lisää paineistustyötä ja onnistuu viemään pallon pois Akalta. Pedro Seikkula. Pedro hyvin puolustaa Pello. Kasper Kangasta. Seikkula. Pedro tulee mukaan. Pedro onnistuu pääsevään Väinälän ohitse. Pedroa rikotaan ja Vieskala peliä. Heti perään Akaa putsaali, joten jalkaan ja maali heitto vieraille. Hyvä heitto tulee Tomitsilta. Aivan ei kuitenkaan onnistu Hannes Seikkula. Tomits antaa pitkän heiton ylöspäin Kylmälälle. Ensimmäistä kun hallitseva Suomen mestari Kampuksen Dynamo tulee tänne Aka-areenalle. Veikkala sekä Väinälä Vieskalta ylhäällä. Aka Heritylle. Pedro. Pedro tulee kohti Tomitsia. Ei lähde vielä yrittämään vetoa. Pedro pitää pallon Vieskapäädyn keskialueella.